Tässä on Tyrannosaurus Rex täällä Oulun dinosauriassa näyttelyssä. Tämä Tyrannosaurus Rex on koetettu varmasti tehdä vastaamaan sitä oikeaa kokoluokkaa, mitä se olisi niinku aikuisena ollut. Ison näköinen liskohan se on tämä Tyrannosaurus. Tätä T-rexiähän pidetään kaikista niinku tämmöisenä voimakkaimpana dinosauruksena. Ajatelkaapa, tämäkin on alun perin ollut kumminkin kasvissyöjä, silloin kun Jumala loi alun perin dinosaurukset, niin T-rexikin luotiin kasvissyöjäksi ja siksi sillä on noin isot hampaat, että se pystyi hyvin puremaan esimerkiksi kovia kookospähkinöitä ja murskaamaan niitä. Koska alun perin Jumala loi kaikki eläimet kasvissyöjiksi ennen kuin kuolema tuli maailmaan syntiin lankemuksen seurauksena. Toki T-rex käytti sitten näitä hampaita myös lihan syntiin lankemuksen jälkeen, mutta alun perin ei ollut niin. Alun perin nuo hampaat oli kovia hedelmiä varten, että pysty murskaan. Ja tässä on tämmönen pienempi T-rexin poikane. Ja siinä on tommosia ihan pieniä, on niinku munia ja sitten tommosia, jotka on niinku syntynyt justiinsa vauvoja. Täällä on lisää. Tässä on vähän erilainen stegosaurus. Tää on tämmönen tosi ison näköinen. Vähän niinku pehee, mut Raamatussa. Katsokaapa silloin hännässä nuo tommoset piikit, niinku surosauruksella. No. Niin tämä dinosaurushan ei siis virallisesti ole T-rexi, vaan tää on Carnotaurus, niinku tossa sanotaan. Mutta tää on hyvin saman näköinen kuin T-rexi ja voipi olla, että se kuuluu samaan niin kuin raamatulliseen lajityyppiin kuin T-rex. Tämä T-rex on ihmisen antama nimitys tietynlaiselle fossiilille, mutta koska se on näin paljon saman näköinen, niin se todennäköisesti on kuulunut samaan lajityyppiin kuin T-rex, tämä Carnosaurus. Samalla lailla kuin Chihaua ja Tanskandokki kuuluu samaan lajityyppiin, vaikka ne eroaa hyvin paljon ulkonäöllisesti toisistaan, mutta kummakin kuuluu koiralajityyppiin. Thank you.
Siinä se yrittää porista. Tämmönen oli Jurassic Parkissa, tuli sinne auto sisälle. Tämmönen dinosaurus. Tappoi siellä maasturissa se lihavan miehen, joka huijas vähän. Tässä on tää Tyrannosaurus Rex. Tämä on kyllä siistin näkyy. Nää värit vähän häiritsee, kun on tämmösiä tekastuja värejä tää. Tässä tuo pää on noin 5 metrin korkuudella parhaimmillaan ja se on 11 metriä pitkä tää T-rexi. Ja tässä nyt näkyy tää koko ero hyvin, kuinka paljon se on suurempi kuin ihminen, kun vertaa minuun, kun mä oon tässä vieressä. Tämmönen se T-rexi on parhaimmillaan varmaan ollut aikuisena. Suunnattoman suuri hirmulisko. Monta sataa vuotta saanut kasvaa, kun liskot kasvaa koko elinikänsä, niin silloin siitä on tullut tämmönen. Nykyään liskokki kuolee paljon nuorempina kuin mitä aikaisemmin, niin sitten ei niille ole aikaa enää kasvaa näin suuriksi. Thank you.
Tässä on tämmönen niiden isoimpien dinosaurusten pää vaan laitettu. Se on tietenkin niin iso, että se ei tähän tilaan mahtuisi kokonaisena, niin siitä on vaan laitettu pää tähän. Tätä on mielenkiintoista, että näillä isoimmilla dinosauruksillahan oli nuo sieraimet samankokoiset kuin hevosilla. Joka se tuossa kohdalla noin. Niin se ongelma on siinä, että kun niiden pää oli niin korkealla, saattoi olla useamman 10 metrin korkusella, ja sitten siinä oli tommonen hirveän pitkä kaula ja pikkuset sieraimet, niin jotta se pystyi hengittämään, niin ilman paineen on täytynyt todennäköisesti olla suurempi. Ja happipitoisuuden rikkaampi. Eli tämmöisessä nykyisessä ilmastossa tommonen dinosaurus ei olisi pystynyt hengittämään, mutta silloin ennen vedenpääasumusta oli erilainen ilmasto ja silloin sen hengityksessä ei ollut mitään ongelmia, koska ilmanpaine on ollut silloin korkeampi erilaisten syiden johdosta. Se on muuten mielenkiintoista, että evoluutioteorian mukaan ruohokasvit kehitti 10 miljoonaa vuotta oletetun dinosaurusten sukupuuton jälkeen. Eli noin 55 miljoonaa vuotta sitten, kun dinosaurukset olisi kuollut sukupuuttoon evoluutioteorian mukaan 65 miljoonaa vuotta sitten. Mutta siinä on vaan semmoinen ongelma, että evoluutioteorian kannalta, että näiden dinosaurusten kivettyneistä ulosteista löytyy ruohokasvin jäänteet. Esimerkiksi tämmöisten isojen dinosaurusten kivettyneistä ulosteista löytyy ruohokasvilajin jäänteet. Eli ne on syönyt ruohokasveja, mutta se on ongelmallista evoluutioteoria suhteen siksi, koska evoluutioteorian mukaan ruohokasveja ei olisi voinut olla olemassa vielä 10 miljoonaa vuoteen silloin, kun dinosaurukset eli. Sen sijaan Raamatun kuvaukseen tämä fossiilitodistus, että dinosaurusten kivettyneistä ulosteista löytyy ruohokasvin jäänteitä, sopii täydellisesti, sillä Raamattu sanoi esimerkiksi Behemotista, joka oli tämän tyyppinen dinosaurus, että Behemot söi ruohoa kuin raavas. Evoluutionista sanoo, että nämä dinosaurukset olisivat kuulleet sukupuuttoon 65 miljoonaa vuotta sitten, mutta se ei ole tieteellisen todistusaineiston valossa johdonmukainen selitys, koska esimerkiksi vuonna 2012 saksalainen tutkijatiimi mittautti 8 dinosaurusluusta, tämmöistä fossiloitunutta luusta, jossa oli kumminkin sitä ihan oikeata luuta jäljellä, niin radiohiiliajoituksella maailman arvostetummissa radiohiililaboratoriossa niin mittautettiin, että löytyykö niistä yhtään radiohiiltä, niin niistä kaikista luista, dinosauruksen luista löytyi mitattavia määriä radiohiiltä. Ja ne määrät oli näiden mittalaitteiden tarkkuuden puitteissa, koska ne antoi plus-miinus-alueet. Eli noin parisataa vuotta plus-miinus-alueet. Se kertoo siitä, että sitä määrää on ollut tarpeeksi sitä varten jäljellä, että on voitu tehdä tarkkoja mittauksia radiohiiliajoituksella. Ja tulokseksi saatiin 22 000 vuotta viiva 39 000 vuotta. Eli radiohiiliajoituksen perusteella nämä dinosaurusten luut oli alle 40 000 vuotta vanhoja. Ja sehän kumoaa sen niiden monien miljoonien vuosien iän. Mutta tämä on vielä liian korkea ikä raamatulliselle aikataululle. Niin on, mutta siinä pitää ottaa nyt huomioon se asia, että miten tämä radiohiili syntyy ja menee näihin luihin. Kun radiohiiltähän tulee sitä kautta eliöihin, että tuommoinen kosminen avaruussäteily törmää yläilmakehässä atomiytimiä ja irrottaa niistä nopeasti liikkuvia neutroneita. Ja sitten nämä nopeasti liikkuvat neutronit törmää alemmassa ilmakehässä typpiatomeihin ja muuttaa sen typpiatomin radiohiileksi. Mutta se radiohiili on epävakaa ja se hajoaa, sen puoliintumisaika on 5730 vuotta, kun se hajoaa takaisin typeksi se radiohiili. Ja sitten tämä radiohiili tavallisen hiilen C12 kanssa yhtyy niin happea hiilidioksidiin
ja kasvit sitoo hiilidioksidia ja sitä kautta radiohiili menee kasveihin, sitten eläimet syö kasveja ja sitä kautta radiohiili menee eläimiin ja ihmiset syö kasveja ja eläimiä ja sitä kautta radiohiili menee myös ihmisiin. Mutta sitten kun eliö kuolee, niin tämä radiohiili 14 alkaa niinkö sen arvo alkaa tippumaan, mutta tavallisen hiilen arvo, hiili 12, arvo pysyy samana. Niin radiohiiliajoituksessa mitataan tavallisen hiilen ja radiohiilen välistä suhdetta, eli C12 ja C14 välistä suhdetta. Ja koska eliön kuolessa radiohiili ei enää korvaudu uudella, niin se arvo tippuu, mutta C12 pysyy samana ja siten voidaan sitten arvioida, että kuinka kauan aikaa sitten teoreettisesti se olisi ollut kuolla se eliö. Jos löydetään esimerkiksi joku luu, niin sitten kun me tiedetään, että paljonko radiohiiltä on nykyisin ilmakehässä, sitä on saman verran kuin näissä eliöissä nykyisin, niin sitten sitä löydettyä luuta voidaan verrata siihen nykyiseen pitoisuuteen ja laskea siitä sitten, kun me tiedetään se puolitumisaika, että milloin se suurin piirtein se eliös on voinut kuolla. Mutta nyt pitää ottaa sitten huomioon se, että esimerkiksi magneettikentän voimakkuus heikkenee vuosisadassa noin 5%, eli se on ollut ennen vahvempi. Ja mitä vahvempi magneettikenttä on historiassa ollut, niin sitä enemmän se on niin kuin blokannut sitä kosmista avaruussäteilyä takaisin avaruuteen. Toisin sanoen, mitä vahvempi magneettikenttä, niin sitä vähemmän radiohiiltä on historiassa syntynyt, koska sitä vähemmän on sitä avaruussäteilyä päässyt yläilmakehään. Ja tästä seuraa sitten se, että kun magneettikenttä on ollut historiassa voimakkaampi esimerkiksi vedenpaisumuksen aikaan ja radiohiiltä on syntynyt silloin vähemmän, niin nämä eliöt on silloin kuollut vähän niin kuin valmiiksi vanhoina, jos niitä arvioidaan sitten tämän nykyisen suhteen perusteella, koska ne on jo valmiiksi sisältänyt ne eliöt silloin kuollessaan vähemmän radiohiiltä kuin nykyiset eliöt sisältää kuollessaan radiohiiltä. Niin kun otetaan tämmöinen tekijä huomioon nyt tässä, kun me mietitään näitä radiohiilisuhteita, niin nämä 22 000–39 000 vuotta, minkä nämä dinosauruksen luut sai tässä radiohiiliajatuksessa, niin se aika tippuu vain muutaman tuhanteen vuoteen. Ja vedenpaisumus oli Raamatun mukaan noin 4 500 vuotta sitten. Ja se sopii tähän tieteelliseen todistusaineistoon kuin nappikauluspaita. Tässä on tosiaan tämä T-rexi. Vissiin niin semmoinen aikuisen T-rexin kokoinen, mitä se on parhaimmillaan voinut kasvaa. Todennäköisesti ennen vedenpaisumusta, koska silloin happipitoisuus oli suurempi. Ja niin kuin Naturassa oli vuonna 1995 semmoinen artikkeli, että korkeampi happipitoisuus vaikuttaisi niin, että puista tulisi korkeampi ja eläimet kasvaisivat suuremmiksi. Ja mehän tiedetään, että historiassa happipitoisuus on niin kuin ollut korkeampi. Johtuen siitä, että historiassa paljon suurempi osa maata, silloin kun nämä evoluutionistit sanoo liitukauden ajaksi, mitä taas kreationistit sanoo ajaksi ennen vedenpaisumusta, niin silloin paljon suurempi osa maapallon pinta-alasta oli tämmöisen subtrooppisen kasvillisuuden peitossa, eli kasvillisuutta oli paljon enemmän. Mannerjäätiköitä ei ollut missään, jäätä ja lunta ei ollut missään maapallolla, vaan niin kuin etelä- ja pohjoisnavallakin kasvoi semmoista subtrooppista metsää ja sademetsää, niin koska silloin oli paljon enemmän kasvillisuutta ja kasvillisuus tuottaa happea, niin silloin happipitoisuus oli kauttaaltaan maapallolla suurempi. Ja silloin mitä suurempi happipitoisuus maapallolla on, niin sitä suuremmaksi eläimet kasvaa. Niin se on syynä, miksi eläimet ei tänään kasva näin suuriksi, kun ne kasvu menneisyydessä. Ja sitten siihen vaikuttaa vielä se asia, että mehän tiedetään, että Raamatussa esimerkiksi ihmiset eli ennen vedenpaisusta noin 900-vuotiaaksi ja liskot kasvaa koko niiden elinikänsä. Niin annapa liskon kasvaa lähes 900 vuotta, niin siitä tulee hirmu lisko, eli hirveän iso, koska ne kasvaa koko elinikänsä. Ja sitten miksi niin kuin ihmiset ja liskot ei enää elä niin vanhoiksi? No esimerkiksi siksi, että me tiedetään, että vanheminen on seurausta kertyvien mutaatioiden johdosta.
Ja alussa, kun Jumala loi maailman, niin tämä mutaatiotaakka oli pieni, koska esimerkiksi ihmiset niin lisää sukusolujen kautta mutaatiotaakkaa aina ihmispopulaation noin 100 mutaatiota yhden yksilön. Niin yksi yksilö tuo sukupolvessa noin 100 uutta mutaatiota. Niin tällaisen mutaatiotaakka kertyy. Ja mitä enemmän mutaatioita on eliössä, niin sitä enemmän elinkelpoisuus laskee. Tällaiset maalliset arvostutkimukset on tuonut esille, että elinkelpoisuus laskee noin 1-5% sukupolvessa ihmispopulaatiolla. Ja me voidaan olettaa sitä johdonmukaista, että saman verran se laskee kaikilla muillakin iliopopulaatioilla. No, jos elinkelpoisuus on menneisyydessä ollut paljon parempi, eli iliot on elänyt menneisyydessä siksi paljon kauemmin ja happipitoisuus on ollut paljon korkeampi, niin siitä seuraa sitten se, että dinosaurukset on voinut elää kauemmin ja koska ne kasvaa koko elikänsä, niin niistä on tullut paljon suurempia kuin nykyään. Tämä on selitys dinosauruksille ja raamatullinen varhaishistoria se selittää, koska raamatullinen varhaishistoria selittää sen, miksi eliöt oli alussa ilman mutaatioita, kun taas evoluutioteorian valossa eliöt on kehittynyt mutaatioiden kautta. Mutta jos eliöt olisi kehittynyt mutaatioiden kautta, niin me ei voitaisi perustella sitä, että miksi se elinkelpoisuus olisi ollut niin paljon parempi silloin menneisyydessä ja miksi se olisi pystynyt elämään niin paljon kauemmin. Ja mikä olisi ollut se tekijä, mikä olisi selittänyt sen, että dinosaurukset olisi tullut niin suuria. Kun taas raamatullisen varhaishistorian valossa me pystytään selittämään se erittäin johdonmukaisesti. Ja evoluutioteorian valossa sitä ei voida selittää johdonmukaisesti. Siksi raamatullinen maailman varhaishistoria on ainut johdonmukainen selitys dinosaurusten historialle. Semmoinen mielenkiintoinen yksityiskohta, että näiden suurimpien dinosaurusten luitten kasvurenkaistahan on nähty, että niillä alkoi kasvupyrähdys vasta 5 vuoden ikäisenä. Ja sitä ennen ne pysyy melko pieninä ja paino vain noin 1000 kiloa, eli oli semmoisen reilu härän kokoisia. Eli Noa-arkki olisi tietenkin otettu vain semmoisia noin härän kokoisia dinosauruksia. Siis niitä kaikkien suurimpia dinosauruslajien jälkeläiset poikaset, kun on ollut vajaa 5-vuotiaita. Ja tässä on niin kuin tämmöinen aika suuri dinosaurus. Ja tuolla Afrikan Kongossahan on monet semmoiset heimot siellä raportoinut semmoisesta noin norsun kokoisesta tämän näköisestä dinosauruksesta, jota ne kutsuu Mokael del Bembiksi. Se on suurin piirtein tämän kokoinen ollut, mitä ne on raportoinut siellä. Koska ne ei enää pysty kasvamaan niin suuriksi nämä dinosaurukset, koska se happipitoisuus ei ole enää niin suuri, mitä se oli silloin siellä menneisyydessä. Ja korkeampi happipitoisuus vastaa siitä, että eliöstä on tullut suurempia. Ja sitten kun liskot kasvaa koko elinikänsä, ja nyt niissä liskossa on jo sen verran korkea mutaatiotaakka, että ne ei pysty elämään enää sinne lähemmäs 900 vuotta, niin sitten niillä ei ole aikaa kasvaa niin suuriksi, mitä ne kasvoi silloin alkuperäisesti. Eli sitten ne enää pääsee semmoisen norsun kokoon, siis tältä vartalon kohdalta. Pää tietenkin voi olla paljon pisempi siellä Afrikassakin. Mutta alun perin niistä tuli paljon isompia, koska alun perin mutaatioita oli vähemmän ja ilmasto oli erilainen, eli suotuisampi semmoiseen suureen kasvuun. Tässä on tämmöinen Tyrannosaurus Rexin tyyppinen dinosaurus. Ja nämä hampaat on tämmöiset aika isot ja terävät. Näillä on ollut tosi hyvä murskata esimerkiksi kookospähkinöitä.